hommasin balia varten. Otin Xboxista tän irti ja kokeilen, että jos se toimis PC:ssä. Mutta joo, eli vanhemmat voi osallistua tähän balipelin peliarviointiin. Eli mä oon postittanut SWOT-kentän, jota voi täytellä ja voi keskustella YouTubessa ja myös niin kuin Facebook-ryhmässä tästä pelistä, sen sisällöstä ja herättämistä ajatuksista. Se, mitä mulle tuli tästä pelistä mieleen, on se, että ne, niin kuin, siitä näkee hyvin ton nokkimisjärjestyksen, mikä koulussa on. Ja väkivaltaisuuden, siis jopa suomalainen yläaste on melko väkivaltainen paikka. Vaikka tässä pelissä niin kuin satiirin keinoista käsitelläänkin, niin tää puhuu ihan oikeista asioista. Yksi tuttu nuorisotyön tekijä sanoi, että mieluummin armeijaan kävisi uudestaan kuin yläasteen, ja olen kyllä samaa mieltä. Sitten tuosta nimestä, että onko tämä päähenkilö kiusaaja? No, se selviää varmaan tässä tarinan aikana. Mutta jotenkin tästä näkyy amerikkalainen kulttuuri, että niin, kiusattu saa aloittaa tappelun. Että ei jotenkin kuulu kulttuuriin, että asiat muuten selvitettäisiin. Katsotaan, jos tämä ohjain toimisi. Tässä voi tallentaa. Sitten vaan tutkimaan ympäristöä. Jaha, tässä on tällaisia tehtäviä, mitä pääsee tekemään. Jaha, ja pitää homma hoitaa loppuun, niin niinku voi tallentaa. Tää on ihan yleistä, niin kun, että on tällaisia tehtäviä peleissä, ja joissakin sä voit aika vapaasti valita, mitä tehtäviä sä teet. Yksi pelisuunnittelun perusideoista on se, että 3 juoneen liittyvää tehtävää, niin sitten juonen pitäisi optimitapauksessa edetä. Huh. That's Russell's doctor. You know, the big ape who almost put you in the hospital. Word stupid! Pulverizing good! After some of your tactics. I didn't mean anything. You cash now! Aha, se suojeluraha haluaa. I'm no threat to you. Stupid. Huh. You don't know what pain is. Next time you give more doofus. Aha. Anteeksi pyytämällä ja lahjomalla selviää. Let's break into it and steal something. That'll teach him. Jaha. Don't let the prefects see you break any rules. They'll hurt you. Jaha, punaiset pisteet on valvojia. Oh, now you in real trouble. Kaveri. Why is my aha. I hope Dr. Crabble Snake doesn't forget about me. I'm sure he's jotain vikaa kyllä. Trouble meter. Pieni mies niin mahtuu roskiksi. Kun näillä muuten eri väriset liivit perustuen siihen, että mitä luokkaa on. Mihin se Gary nyt meni? Oh man!
There's that weird chick Eunice. Let's have some fun with her. Oh my god! Oh my god! Oh no. My god! See what she wants. Suklaalevy viety. Jaha. Pikkutyttö heti ison pojan maa. Tässä niinku... Jaha. No puhutaan. Hey, what's new? Sure, I'll give you the chocolate if you pay. Eli voi lahjoa tai käyttää nyrkkejä. Lahjotaan sitten. No, siinä on. Wanna make out? Selvä. Sheesh. I'll remember this forever. You actually kissed her. I really like your outfit. Let's go to the calf. I'll show you who's who. Noin. Ruokalaan mentiin. Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal. Over there, we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts. They look pretty harmless. They're actually sneaky bastards. Their turf is the library. And those are the preps. They're all money and condescending attitudes. Yeah, massively inbred and completely brainless. Very observant, Jimmy boy. Now, over there are the greasers. They think they're tough. Or at least try to look tough. Wouldn't advise messing with them. At least not yet. They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks. These guys rule the school. Definitely avoid them. Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys. You'll learn. Come on, let's go. You're here to learn, not to goof off. Get to class. Selvä. Noin. Kemian tunti. What are you doing in here? Oh, right. Class. Take miksi täällä on oppilaita? Ai niin, meillä on tunti. As we will be working with volatile chemicals today. Niinpä tietysti. No, no, no! Not like that! Fascinating, isn't it? What are you doing? Hän on hyvä tässä. Täytyy painaa noita... nappeja. Good job. Keep paying attention. Tää on ehkä vähän helpompi niin Xboxilla tai konsolin ohjaimella. Satisfactory work, James. I'll see you next class. Tietysti heti ensimmäisellä tunnilla sekoitetaan magnesiumia veteen. Tai jotain muuta yhtä jännää. Eiköhän tässä vaihdetaan nyt aseita sitten. Aha, kielenkäyttö. Laitetaan paikka. Englannin tunti. Tuli myöhässä. Hello, class. The curriculum demands that you do these vocabulary assignments. Ei tullut valitusta siitä, kun mä tulin myöhässä tunnille. That way you'll have more free time. Tee mahdollisimman monta sanaa ennen kuin tunti päättyy. Vähän niinku scrabblee.
puzzle, eli ongelmaselvitys. Ratkaisu. Maybe you should spend a little more time reading, James. Would do you good. Ei. Ei tarvinnut sitä uudestaan sitten. Kai ei epäonnistui. I'm so telling on you. Yep, time for a beatdown. Oh, banaanin kuoreen voi. You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy. I'm just trying to fit in. By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bulworth way, boy. Yeah, you could have fooled me. What? I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs. Nonsense! That's just school spirit. Hijinks. Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys. I want you to stop this nonsense, Hopkins. I want you to behave yourself. You might learn something. Fine. Can I go now, sir? On your way. Hey, I saw you sucking up to Crabble Snitch. What? Shut up! Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here. You better not. Ow! Come here, you little. Yeah, come and get me. Tänne on jotain, niin ainakin kovat nyrkit. Vaikkei ehkä eikän päätä olekaan. Onpas sitä kavereita. Tuon kaverit on varmaan tosi ylpeitä tästä näin, että jaha. Heitellään. Mielenkiintoista. Bali respect, eli jaha, eli tässä näin niinku tässä on eri osapuolia. Eli opiskohan nää kunnioittamaan tätä, jos tää hakkaa ne kiusaajat. Vielä oikein osaa käyttää näitä aseita tässä pelissä, että on vähän huono tää hiiri, niin tätä tullaan ilta. Stink bombs. Mä tiedän roskis pyykkäri. Jaha. Terveys on vähän huonossa kunnossa. Ei kukaan halua olla mun kaveri. Aha. Seitsemältä voi mennä nukkuu. Jaa, täällä on parejakin.